Onks teille tulossa lisää pelaajia? Pitäis tulla. Hei, keskialoitus! Lukas! Hei! Egers, hei Egers tuu vaihtoon! Pojat! Joo. On reilumpaa. Joo. No sit kun tulee kentälle, niin sitten. Tuus Toivo tähän laittaa sun Kenjän. Toivo! Laita sun Kenjän naama kiinni kunnolla. Palloa pois! Sieltä on molemmilta jengiltä yksi jäänyt. Ei toinen suunta! Äkkiä mene vaan! Mene Lukas, mene ottaa pallon pois! Hyvä, no niin! Hyvä Lukas! Joo, mene! Pallo on kiinni vaan! Nopeasti! Hyvä! Hyvä Lukas! Hyvä Lukas!